Tänään meillä on vähän vakava teema. Vakava teema. Tervetuloa myös Elena. Juuri sanoin, että meillä on tänään vähän vakava teema. Teemana on väkivalta. Väkivalta. Ja mitä se on? Mitä se väkivalta on? Elena, miten sä ymmärrät, mikä on väkivalta? Mitä se tarkoittaa? Voi olla terrorismia. Kyllä. Terrorismi on väkivaltaa. Kyllä. Tai huono asia. Kyllä, huono asia se on. Näin on, huono asia. Jos on ihmisiä sanoidusta. Kyllä, joo. Nimittelee. Nimittelee. Joo, kyllä. Mä kirjoitan tänne, jos nimittelee. Sana on nimittelee. Voi käyttää myös sanaa haukkuu. Haukkuu. Ai joo, kyllä. Haukku on sama kuin koira. Kyllä. Niin jos ihminen sanoo jotain pahaa, niin hän haukkuu. Esimerkiksi juuri niin kuin Elena sanoi, venäläisten haukkumasana on nyt tuli kimarakin mukaan. Venäläisiä haukkumasana, eli paha sana, on esimerkiksi ryssä. Jos kuulet sen, toinen ihminen haluaa sanoa jotakin pahaa. Toinen ihminen haluaa sanoa jotakin pahaa. Esimerkiksi venäläisiä sanotaan ryssäksi. Mitä se on? Mä kirjoitin tänne, että kieli voi olla ase. Kieli voi olla ase. Muhammad, mitä ymmärrät, mikä on ase? En numeren. Ase. Ampua. Esimerkiksi kyllä, jos ampuu pyssy, niin myös kieli voi olla, kun puhut jotakin pahaa. Joo, se voi olla ase. Myös veitsi, puukko voi olla ase. Tervetuloa Keit ja Dimitri myös. Ja usein suomen kielessä me opiskellaan vain kauniita asioita, miten puhut ja olet kohtelias ja ystävällinen ja sanot kiitos ja ole hyvä. Mutta oikeassa elämässä usein ei mene asiat niin. Voi olla, että ihmiset ovat epäkohteliaita. Ovat epäkohteliaita ja haluavat sanoa jotakin pahaa. Silloin, kun joku sanoo jotain pahaa, hän nimittelee tai haukkuu, niin hän loukkaa sinua. Hän loukkaa sinua. Nyt täällä on kysymys, että ymmärrätkö, jos sinua loukataan? Eli ymmärrätkö, jos kuulet, että joku puhuu jotakin pahaa sinulle? Hän loukkaa sinua. Loukataan voi olla koskea toinen ihmisen. Tai kyllä, kyllä. Voi olla. Se voi olla myös fyysinen. Kyllä. Se voi olla fyysinen ja psyykkinen.
Hän loukkaa sinua sanoilla tai sitten fyysisesti tappelee. Loukkaa. Kyllä. No, ja. Jos joku lyö sinua, niin totta kai ymmärrät silloin, että okei, nyt on. Mutta kieli voi olla ase. Joku puhuu jotain pahaa ja silloin täytyy ymmärtää. Osaatko puolustautua? Mitä sanot? Mitä sanot sellaisessa tilanteessa? Esimerkiksi minä puhun Kiinaa, varmaan sellainen yki-kolme minun Kiina. Mutta jos joku sanoo minulle jotain pahaa, mä en tiedä, mitä mä sanon. Kerran mä kävelin suojatiellä ja yksi auto melkein törmäsi minuun. Ja mä en osaa, mä haluaisin sanoa jotain pahaa kuljettajalle, mutta mä en osannut. Mitä voit sanoa? Osaatko puolustautua? Tavallisesti, jos joku haukkuu tai nimittelee tai on väkivaltainen, hän kiroilee paljon. Kiroilee, eli puhuu pahoja sanoja. Jos ihminen on aggressiivinen, hän usein kiroilee paljon. Okei. Katsotaanpa. Hetkinen. Mihin mä laitoin tuon? Tuolla. Noin. Uhkaava tilanne. Uhka. Uhka. Joku uhkailee sinua. Hän puhuu pahoja sanoja ja hän ehkä haluaa tapella. Haluaa tapella. Uhkaava tilanne. Totta kai paras tapa, mitä voit tehdä, on mennä itse pois. Jos toinen on aggressiivinen ja vihainen, se vaatii paljon itsekontrollia, että sinä voit olla rauhallinen ja mennä pois. Koska helposti, jos joku on vihainen, hän nimittelee, haukkuu, niin myös itse tulee tosi vihaiseksi. Ja silloin on jo tosi iso konfliktitilanne. Mitä voit sanoa? Voit sanoa, mä en halua riidellä. Mene pois. Me pois. Sä häiritset mua. Me pois. Sama asia, nämä kaikki kolme on samaa asiaa. Mene pois. Mene pois. Häivy on vähän vahvempi, vähän vihaisempi. Mä voin sanoa, mene pois. Tai sitten, jos mä sanon, häivy, mä olen vihaisempi. Häivy, nyt ala mennä. Olen vihainen. Häivy. Tai sitten, jos sinä myös itse haluat kiroilla tai puhua rumaa kieltä, totta kai. Voit sanoa esimerkiksi, että painu helvettiin tai me helvettiin. Mene pois. Kaikki nämä sama asia, mutta vähän vihaisempi. Ja muista totta kai, jos sinä sanot me helvettiin, toinen ihminen voi olla vielä vihaisempi. Hän voi olla vielä vihaisempi. Sitten väkivalta. Täällä on vaikeita sanoja.
myös väkivalta on aina rikos. Rikos, eli jotain, minkä laki, Suomen laki, kieltää. Se on laissa kielletty. Suomen laki kieltää myös perheväkivallan. Perheväkivallan. Eli väkivalta kotona. Väkivalta kotona on myös rikos. Väkivalta kotona on myös rikos. Poliisin sivulla sanotaan, mitä perheväkivalta on? Mitä perheväkivalta on? Se voi olla fyysistä. Joku lyö. Mies tai nainen lyö. Mies lyö vaimoa. Myös vaimo, jos vaimo lyö miestä. Tai vanhemmat lyö lapsia. Se voi olla fyysistä. Se voi olla seksuaalista väkivaltaa tai psyykkistä, eli juuri nimittely, haukkuminen. Tässä kerrotaan, mitä on esimerkiksi fyysistä väkivaltaa. Läimäyttäminen, eli kun lyöt näin, läimäytät. Tai vaikka lasta läimäyttää. Laki kieltää. Lasta ei saa lyödä. Töniminen. Töniminen tarkoittaa tätä. Älä töni. Työnnän toista ihmistä. Tönin. Myös, no se ei ole väkivaltaa, mutta kaupassa, jos on alennusmyynti ja kaikki haluaa, niin ihmiset tönii toisia. Repiminen esimerkiksi vaatteista. Repiminen. Lyöminen, totta kai. Kuristaminen tarkoittaa ottaa kiinni kaulasta ja kuristaa. Seksuaalista väkivaltaa voi olla, jos koskee niin, että toinen ei halua. Ahdistelu tai sitten raiskaaminen tarkoittaa, toinen ottaa seksiä, kun toinen ei halua. Sitä on raiskaaminen. Hyvin vakava. Myös avioliitossa. Ei vain ulkona, vaan myös kotona. Se on rikos. Sitten vielä psyykkinen väkivalta. Huutaminen, joku huutaa kotona. Kiroilu voi olla. Pilkkaaminen, sanoo pahoja sanoja esimerkiksi, että sinä olet tosi lihava tai sinä olet liian laiha. Uhkaaminen, jos sinä et nyt siivoa, minä lyön sinua. Vähättely. No et sinä osaa. Sinä olet tyhmä. Pelottelu. Esimerkiksi, mitä minä teen, jos sinä et tee niin kuin minä haluan. Tässä on paljon sanoja, mutta vielä myös kontrollointi. Jos kontrolloit ja sanot esimerkiksi, että aikuiselle ihmiselle, että sinä et mene ulos enää kello 6 jälkeen illalla, tai sinä et saa mennä kaverin luokse, lapselle totta kai täytyy kontrolloida. Mutta jos liian paljon kontrolloi toista ihmistä, myös se voi olla väkivaltaa.
Toivottavasti sinä et joudu väkivaltaiseen tilanteeseen, mutta jos joudut, toivon, että sinulla on rauhallinen mieli ja sinä voit mennä pois ja antaa jonkun riehua. Kiitoksia Muhammad, Elena, Chise ja Kate ja Dimitri. Oikein kiitos. Mukavaa ja väkivallatonta päivää kaikille. Moikka! Moi! Oi,